joka on hypännyt siis 8-15 toistaiseksi viimeiseen hyppyyn. Mokoena pitää piikkipaikkaa, kärkipaikkaa 8-20 ja Greg Rutherford. Tuuli on tuolla kääntynyt hyppypaikalla nyt myöten. Alussa oli vastatuulta, nyt on taas myötätuulta. Eli olosuhteet on paremmat kuin alkuvaiheessa. Iso-Britannian ennätysmies siis Greg Rutherford. Viimeiseen hyppyyn 8-15 toistaiseksi paras voittohyppy tai johtohyppy Mokoenalla 8-20. Ja hyvältä näyttää. Tämä nyt oli taas ihan hurja hyppy. Toi isku lankkuun on kyllä kohtuullinen ja näyttää siltä, että tässä on... Tässähän hätyytellään jopa Iso-Britannian ennätystä, siis 8-35, siltä vaikuttaa. Erinomaisen hyvä hyppy Rutherfordilta. Mun mielestä vaikuttaa, ei toi lähtö vaikuta ollenkaan yhtä hyvältä kuin Mokoenalta, mutta on se hyvä. On se, siinä viedään ponnistus parhaiten loppuun. Kyllä toi oli hyvä hyppy Rutherfordilta. Hän oli Yhdysvalloissa... 8-32 ja voitto. Erittäin hyvässä paikassa hän hyppää, siis hyppypaikkanaan tää Rooman kenttä.